mennään sinne ja tapetaan ne kaikki. Vittu jee! Tuo muistot. Nyt ryypätään. Pysähtykää, mihin te olette menossa? Minä hoidan tämän. Yhdistäkää kaiutin järjestelmään. Nostoharju, pysähdy ja palaa takaisin varastoon. Iskuryhmä on jo matkalla, sillä ei ole mahdollisuuksia. Selvä on. Kyllä. Kuittaa. Herra Heversti. Näyttää siltä, että meidän Koljat-projekti on mennyt pikkusen pieleen. Mitä helvettiä? Kutsu Kuonavasara. Mitä sit mä teen? Hei jumalauta. Sulla ei ole tarpeeksi kokemusta tämmöisiin tehtäviin. Kun mä tapasin Kuonavasana ensimmäisen kerran DDR:ssä vuonna 1986, se kaveri oli listinnyt jo 84 kappaletta olentoja, otuksia, joista alle puolet oli ihmisiä. Se tyyppi on eliminoinut enemmän Neuvostoliiton epäonnistuneita biotekniikan ja zombitekniikan kokeita kuin kukaan muu. Se oli itse asiassa alansa paras jo silloin, kun sä imit enossa säkkeä jossain perunakellarissa. Sulla ei ole tarpeeksi kohimusta tämmöisiin hommiin. Yksinkertaisesti mä en ole päivääkään katunut sitä, että mä suosittelin Kuonavasaraa nimenomaan Metacomin johdolle, eikä Metacomin johtokaan ole päivääkään katunut sitä. Siis yksinkertaisesti, tässä on vielä se tekijä, että mä haluan, että sulle käy mitään. Mä en aina rakastanut vähän sua. Joten yhteys Kuonavasaraan! Nyt ja välittömästi tästä asiasta ei keskustella! Kuonavasara! Hyvä! Meillä ei oo enää mitään hätää, kun toi jätkä on täällä. Mitä sä meinaat sille tehdä?
mihin toi Kuonavasara nyt menee? Se on varmaan menossa tonne erikoisasevarastolle. Ja mihin toikin nyt menee? Kaupungille lähtö varmasti. Mihin sä nyt menee? Pari ottaa pikkaseks loppupäin, morjens! Mihin tää maailma on menossa? Selvä. Selvä on. Herra Eversti. Sen naisen henkilöllisyys on selvinnyt. Se on Mastaharjun vaimo. Se on tän Goliath-hirviön puoliso. Saatana heterot! Aina yhtä ennalta arvattavia. Käskö mä miesten ampuun sen nyt? Hei, hei, hei! Goliath täytyy saada elävänä. Jatkotutkimuksia varten. Kuonamasara. Hyvä. Goliat pitää saada alas talon katolta. Vaimolla ei ole niin väliä. Piti saada elävänä! Mitä sä luulet, että mä selitän tän fiaskon esimiehelleni? Hei! Kuonavasara! Ilmoita, jos haluat takaisin NATO-kommandoryhmään! Meillä on käyttöä sun kaltaisille miehille! Kuulut, onko sä kunnossa? Saatana! Enkä mä oo sanonut, että sä et ole Julia virkaajalla! Tapetaan ne kaikki! Vittu jee! Vittu muistot, nyt ryypätään!